ajatuksena oli siis se, että haukutaan vähän tekniikkaa. No tekniikka on ihan persestä. No se on aika usein ihan persestä. Se tekniikasta, onko sulla se tämä lappu jossain sinne päin? Siis mähän on aika kova niin kun ollut vääntää ATK-hommia joskus. Mä sain esimerkiksi ATK-stipendin yläasteelta ja sitten lukiosta sain vielä tällaisen ATK-viestintästipendin. Ja on ihan niin kuin tosi syvällä ollut kokoamassa, kasaamassa kaiken maailman koneita ja biosia säätänyt. Ja tiennyt joskus jotain aika paljon enemmän kuin tällä hetkellä ei kiinnosta pätkää. Mä vaan painan nappulaa, mä haluan, että kun teen jotain, asia toimii. Eikä mua kiinnosta yhtään enempää mikään muu. Mua taas ei kiinnosta tekniikka enää tietyiltä osin nimenomaan sen takia, että se toimii liian hyvin ja sitä ei pääse säätämään. Joo. Joo, mä oon taantunut siihen, että kun mä ostan uuden tietokoneen, niin mä käytännössä lähetän mailin Triosoftille, että hei Boro, pistäkäs mulle taas uusi kone kasaan. Ja sanoo suurin piirtein, että se on tyylin se on joko sitä, että mä tarviin uuden pelikoneen kotiin, pistäkää siihen paljon muistia, tai sitten mä tarviin uuden koneen töihin. Ja sitten ne suurin piirtein sieltä tulee ehdotus ja muutama vaihtoehto. Ja pistä toi, enemmän muistia. No, pistetään se vähän nopeampi prosessori. Ja sitten ne kasaa sen mulle valmiiksi. Ei enää jaksa kasata PC-koneita. Ei enää tarvitse päivittää PC-koneita. 6 vuotta vanha suoristin tekee vieläkin kaiken ylitehoisesti. No, mä vaihdon näytöohjelmia, sen minä kuitenkin vaihdoinkin. Ja SSD. Ensimmäistä kertaa hommasin työkoneen ihan suoraan ostettuna Lontoosta viimeksi PC totta kai. Mä en ole Mac-mies nimittäin. Niin sellainen Ultimate Composer PC, missä on kaikki asennettu valmiiksi ja mun ei tarvitse koskea mitään. Se oli niin mahtavaa. Tuli postista, mä olin yes. Näyttö vaan kiinni ja töihin. Joo, tämän aiheen juju oli enemmänkin, tai se lähti siitä, että kun mietin näitä juttuja, että mitä pitäisi kirjoitella joskus scrolliin. Ja sitten tämä on nyt sellainen aika monen numeron ajan hautunut idea, että joo, että kun tätä 3D:stä hypetettiin muutama niin hirveästi ja nyt se ei kiinnosta ketään, ei kiinnostanut mua silloinkaan. Ja mitkä on näitä erilaisia menneitä ja tulevia muotitekniikoita, mitä on yritetty meille väkisin myydä, väkisin saada, no niin on ollut. Mitä on koitettu myydä ja työntää kurkusta alas. Tätä sä tarvit niin ihan helvetisti ja sitten te on saattaneet vähän kadota pois. Ja tänne tänään ajaessani mulla tuli aivan täydellinen otsikko siihen artikkeliin. Täydellinen otsikko tälle ohjelmanumerolle. Minä unohdin sen siihen mennessä, kun tulin tänne. Minä yritän muistaa sen takaisin ajaessa, koska se oli niin hyvä, mutta kun muisti on lyhyt. Mutta siinä kun mietin sitten tätä aihetta yleensäkin, esimerkiksi näitä epäonnistuneita tekniikoita, niin 90-luvun alku, nämä multimedia CD-laitteet. Joo. Film, CDI, Commodore, CDTV. Mitä näitä muita oli, jossa otetaan Juman kautta CD-ROM, se on mahtava laite. Sillä voi kuunnella musiikkia. No ihmiset haluaa muutakin kuin pelkästään kuunnella musiikkia. Ne haluaa sillä IR-kauko-ohjaimella pelata pelejä ja katsoa opetusohjelmia, katsoa miten animoidut dinosaurukset kävelevät ruudulla. Ja sit vielä yritetään CDTV:llä pelata IR-lagilla Lemmingsiä telkkarilla. Puhdasta nautintoa. Siis ei herranjumala. Mitä ne ajatteli? Miksi ne yritti tehdä sellaista? Mulle tulee vaan mieleen N-Gage. N-Gageillä pelaaminen oli kyllä tuskaa. Ne kontrollit. Joo, siis silloin kun mä ekan kerran näin N-Gagein, niin siellä itse asiassa se tapahtui Assemblyssä. Assemblyssä oli Nokian tyypit ja Engage-pomo ja kaikki ne esittelemässä laitetta ja siellä oli demonstraation jälkeen sitten eräs Pyterapersveli oli mukana siellä Engage-tiimissä. Minä menen sanomaan sille ja vähän kommentoin, kritisoin havaitsemiani puutteita laitteessa. Ja se ei oikein meinannut käsittää, että miksi nämä on niin huonoja asioita.
Mutta hei, Engage. Mitä voitte sanoa sellaisesta laitteesta, että kun ollaan assemblyssä, tulla on salillinen ihmisiä katsomassa sitä esittelyä. Nokian tyyppi näyttää sitä laitetta, pyörittelee, esittelee. Ja tässä muistikortilla on tämmöiset pelit. Kun haluaa vaihtaa peliä, sammutetaan laite, otetaan takakanssi irti, otetaan akku irti, hups, siltä putoo se laite käsistä ja sitten ne osat on siellä tuolien ja pöytien alla jossain ja tyyppi konttaa keräämässä niitä eri palasia kasaan ja sitten kokoaa taas laitteen ja sulla on niin kuin salillinen porukkaa, joka on kuolemassa nauruun siinä, että ensivaikutelma Engage. You got one job. No, mutta toi vastaa mun kokemusta Engageista ihan hyvin sinänsä. No mietitään, eikö ne tehnyt siis pelialan kanssa yhteistyötä, kun ne kehitti sitä laitetta? Kun ne olisi voinut tehdä sen, mitä Apple teki myöhemmin. Ei ne tehneet, koska Engagein ongelma oli se, että se tehtiin valmiista komponenteista uudella konseptilla. Joten laite, sulla on toi prossa, toi näyttö, toi 2 softa-näytön ohjaa. Pistetään se kasaan uusi muotoilu ja mentiin niillä ehdoilla tiukalla aikataululla eikä designattu laitetta pelikoneeksi. Just ennen kuin mä sain Engage aikanaan käsiin, niin mä olin sitä ennen testannut pari viikkoa tällaista laitetta kuin Tapwave Zodiac, joka oli kuitenkin sitten ihan oikein niin kuin kämmen konsoli, niin se oli kyllä aivan hirveätä ottaa Engage käyttöön sen jälkeen. Surkean pieni näyttö ja hirveät kontrollit. Sen mä tiedän devaajana, että hyvin vaikea oli tehdä myös pelejä sinne. Ja silleen äänimiehenä kuulosti uskomattomalta, että se Engage tuki vaan WAV-faileja. Ja silloinhan oli niin kuin, datan tällainen tallennus aika hintavaa ja WAVithan vie aika paljon tilaa. Eikä mitään kompressoituja matskuja voinut tehdä sinne. Se oli niinku... siirrytään vaikka eteenpäin, en halua muistella. No Engage QD oli sitten sellainen ihan käyttökelpoinen laite ja sillä pystyi jo pelaamaankin. Ja se QDlle oli Settlers of Catan, jota minä pelasin monilla matkoilla niin hyvin tyytyväisenä koneessa ja hotellissa. Ja se oli mun ensimmäinen pelaamani versio Catanista ja se oli silleen lämmin kuva. Red Lynx teki hyviä pelejä Engagelle. Red Lynx teki, ja Bookbear teki sen yhden ajopelin. Että kyllä se oli tavallaan siunauksellinen juttu suomalaiselle pelille. Ja Engagelle tuli emulaattorit. Sillä tuli pelattua jotain 6-nepa-emulaattoreita tai niinku 6-nepa-pelaaja-emulaattoreilla ja sellaista, että olisi jotain niinku hyviä puolia. Sain ne silloin taskuun. Siinä oli vaan se, että yksi suuri faili oli se, että se luotti muistikorttilevityksen eikä lähtenyt siihen, että juman kautta teillä on puhelinoperaattoreita yhteistyökumppaneina. Tehdä pelejä, muistikortteja myydään puhelinoperaattorikaupoissa eikä pelikaupoissa. Mikä tämä juttu on? Miksi te niin kun pistä niitä pelejä, tee sille nettisovellutuskauppaa, mistä ne voi ladata ne pelit sille laitteelle? Maailma voisi olla aika erilainen, jos se olisi tehty oikein se laite. Niin. Siis Apple teki sen oikein ja aika hyvää bisnestä tekee tällä hetkellä kyllä. Kyllä. Se osui. Ja jos puhutaan mobiilipeleistä, niin kyllä nyt pitää vähän WAPistakin puhua. Se oli hyvin mielenkiintoisia aikoja, kun tulee niitä hyvin erilaisia WAP-pelejä ja kun muistelee, että sehän ne olleet välttämättä yhteensopivia minkään toisen luurin kanssa tai toisen valmistajan luurin kanssa. Jokaisella valmistajalla oli erilainen näyttö, erilaiset värit, JNE ja sitten oli erilaisia, joillakin oli jo, siis siinä vaiheessa oli latauskauppa, että pystyi lataamaan niitä pelejä. Ne maksettiin puhelinlaskussa joillakin. Jos oli Soneralla esimerkiksi ainakin pystyi pelin hinta menemään puhelinlaskuun. Siinä osattiin tätä tehdä kuitenkin oikein. Voi, että ne pelit oli silti hirveitä. Mua jälkikäteen harmittaa, että mä en päässyt siihen ringtones-markkinoon silloin, kun se oli iso juttu. Tuli kaikki Crazy Frogit ja tällaiset. Mä olisin kyllä tehnyt sellaisia Earbug-biisejä sinne. Olisi kyllä varmasti toiminut. Mä muistan kyllä, mä olin työhaastattelu, mä en muista mikä se firma, mutta ne teki ihan, siellä oli palkattuja muusikoita, jotka pääsi ihan niinku ringtoneja jossain. Mut ihan niinku, kuka niinku enää niinku ostaa ringtoneja? Onks ne vielä? Siis, mä en tiedä. En tiedä.
Eikö se vähän sellainen mennyt jo buumisekin? Mutta kyllä ihmisillä on kustomoituja ringtoneja, mutta ne pystyy kai tekemään niitä jossain määrin jo itsekin. Ai, että kun Windows Phone 7 JNE vielä, että sulla piti olla se jokin Microsoftin softa asennettuna koneelle, että sinä pystyt sitten tekemään ja siirtämään puhelimeen ringtonein. Järkyttävän kätevää. Todella. Onneksi sitten VP 75 tai 8 se tuli jo vähän järkevämmäksi. Joo. Oi aikoja. Oi tapoja. No nyt ollaan tuossa suhteessa vähän paremmin, mutta sitten näitä muinaisia faileja, niin no VHS ja Betamax, sehän nyt tiedetään. Betamaxista virkistin muistiani sen verran, että se valmistaja kuitenkin valmisti betanauhureita ja betanauhoja siihen asti, kunnes DVD söi niiden markkinat liian isosti. Ja DVDssähän oli omat formaattisotansa, -R, +R, mitään muuta tallentavien suhteen, että niin siinäkin meni monta vuotta, kun ne tappelivat keskenään. Nyt taas tappelee sitten striimattavat aika tiukasti näiden fyysisten kanssa, että on viemässä aika kovasti markkinoita pois. No, viimeinkin. Se kyllä tulee jollain aikavälillä tappamaan aika tehokkaasti fyysisiä tuotteita ainakin supistamaan, mutta striimauskin on sitten se, että niin monella, jos katsotaan Suomessa viihdettä, TV-sarjoja, jne. Useimmilla on ihan paskat softat. Ja joku haluaa Silverlightia, jonkun softa toimii huonosti joillakin selaimella ja kunnolla tällä selaimella. Ja softat on niin huonosti suunniteltuja ja koodattuja, että pahasti itkettä. Se on vaan niin kuin miksi. Esimerkiksi just tää Silverlight, niin mä en ole edelleenkään asentanut sitä, kun mä vihaan sitä. Mä vihaan sitä Silverlightia yli kaikessa, mutta se ei vaan toimi. Maailman huonoin systeemi. Mä olin päässyt siitä eroon tässä välillä, kunnes sitten Netflixin takia se oli pakko asentaa. Niin joo. Totta jotain Windows-käyttäjiä. Kyllä. No siis kyllä se toimii konsoleillakin ja tabletilla jne. Mutta kun aina ei pääse telkkarin ääreen ja joskus pitää PC Netflixin käyttöliittymä on parempi kuin konsoleilla. Sillä on helpompi selata asioita ja sitten tagata, että tää listalle. Mutta HBO Nordic, mun kokemus siitä on sitä, että 3-4 kertaa 5 tuleva server error. Onko tämä nyt sitä, millä tavalla te haluatte myydä on tuotteita? On aika lasten kengis vielä, yllättävän kyllä. Ja HBO Nordic lopettaa sarjojensa myymisen Pohjoismaissa TV-kanaville, koska haluavat kaikki käyttäjät niiden verkkopalvelun ääreen, että striimatkaa, ostakaa meiltä kuukausimaksulla meidän palvelu ja sitten server not found, server error. Well done. Kyllä. Lokaalitiedostot toimii. Lokaalitiedostot toimii se. Niin, Popcorn Time. En ole testannut, mutta olen kuullut siitä positiivisia kommentteja. Moni on kehunut kyllä. Ja sullahan muusikkomiehenä, niin sulla on myös nämä musiikkiformaatit sinänsä tuttuja. Kun C-kasetista hypättiin pieni teknologinen harppaus CD-hen, josta on siirrytty nyt striimaukseen, mutta siinä välissä oli näitä kaikennäköisiä. Sonylla oli minidiski, joka jäi ammattilaiskäyttöön ja Philipsillä oli se digitaalinen kasetti. Kyllä. Oli joo. Ei tullut hirveästi itse käytettyä niitä. Ja laserlevyt. Kyllä Sony Walkmanin kasetti soitin joskus, mutta no, se oli hyvä laite. Sanotaan näin, Spotify heti kun tuli premium-versio, mä ostin sen, milloin se tuli 6 vuotta, 7 vuotta sitten. Ostin saman tien, en ole katunut. Ja ei ole mitään fyysisiä faileja kyllä enää niin kuin itsellä, muuta kuin omia musiikkifaileja niin kuin koneella. Joo, Sony Walkman, aivan loistava tekniikka. Kasetti oli tarpeeksi paska laite, että se kesti mukana kun mennään, mutta jossain vaiheessa mulle tuli testiin Sonyn joku Walkman CD-versio.
Oli aika totaalista failia, kun se CD. Se oli vähän niin kuin olisi tärisevää LP-levyä soittanut. Joo, ennen kuin niihin tuli ne kunnon Radioheadit, niin ne oli kyllä ihan käsittämätöntä tuskaa. Mä joskus pyöräillyt polkupyörällä sellaisen niin kuin tosi varhaisen kannettava CD-aseman kanssa. Sitä aina kuulee 2 metriä ja musaa, sitten 10 metriä ei kuulu, sitten taas 2 metriä ei kuulu. No, sellaista. No nythän on kaikilla kännyköistä varmaan kiinni suurimmalla osalla. Tyylin Spotify tai vastaava. Niin aika harvalla varmaan niin kuin ihan fyysisiä faileja jossain enää. Fyysisiä faileja. Tai fyysisiä faileja. Mä käytän MP3-soittimia edellä. Okay. Mä tykkään pitää siinä mielessä sillä tavalla laitteeni erillään, että mulla on vanha kreatiivinen 16-gigainen ämpärissoitin, jossa on musiikkia ja radiokuunnelmia ja sitä on ihan siinä on oma puolensa, kun ei musiikin kuuntelu ei vie puhelimella akkua tai puhelimella soittaminen ei vie pelikoneelta akkua tai jotain, mutta tietysti sit se, että pitää ladata ja kantaa jokaista laitetta, jos on. No, meillä on tällaista musaa. Ei se pieni MP3-soitin nyt ei se paljon. Ei se pahaa. Se vaan pitää muistaa ladata. On ollut aina se, että mä en vaan jaksa enää säätää mitään. Mitä helpommin sitä siistimpää. Se on vaan niinku kääntynyt se säätöhalu, mitä joskus oli, kun halusi kaikkea säätää. Se on mennyt täysin päinvastaiseen suuntaan. Se koskee ihan niinku telkkusarjoja, leffoja ja musiikkia. Ja jännä juttu. Säätämistä ja rakentamista jaksaa aikansa. Mä oon kanavoinut tämän näpertämisen tarpeen sitten tällaisia, pidetään tämmöisiä viikonloppuja, niin sanottuja äijäviikonloppuja, että silloin sitten rakennetaan. Mä otan muovimalleja tai muuta pientä roinaa ja sitten askartelen ja liimaa. Ja mitä se on rakennettu viimeksi? Viimeisin valmistunut oli ihan Messerschmitt 109G10 ja keskeneräisinä on 262 ja 110. Ne on silleen, se on semmoista pikkutarkkaa näpertämistä, mutta se omalla tavallaan rentouttaa, joskin viimeksi tyypit kommentoivat, että aika äänekästä tuo sinun rentoutuminen, kun oli parikymmentä ihmistä, jotka rakentaa eri juttuja siellä samassa tilassa ja minä sitten rentoudun liimaamalla sellaisia hirvittävän pieniä maalijuttuja, tunnuksia lentokoneisiin, jotka aina meni solmuun ja jumiutui. Se oli ehkä vähän äänekästä. Täytyy sanoa, itselläkin on tää kesämökki, niin se on sellainen, alkaa se äijäily siellä sitten. Kaiken maailman rakenteluprojekteja joka vuonna on. Että siihen rajoittuu tää, niin kuin totta kai töissä tulee ihan hirveästi säädettyä kaiken maailman ääniä ja musahommia, niin sit sellainen helppous, mitä haluaa sitten kotona ja vapaa-ajalla, niin se on vaan niin hyvä asia, että on mahdollista tehdä yksinkertaisemmin asioita nykyään, niin kuin striimauksen avulla nimenomaan. Ja kun tuossa näistä Walkmanista puhuttiin, niin siis Sonyhan on tehnyt paljon pioneeritöitä näiden erilaisten kuluttaja-elektroniikkalaitteiden kanssa. Ja tekin olette varmaan lukeneet e-kirjoja tässä. Kyllä. Eikä tabletilta. Kyllä, jonkin verran, joo. Pari. Kyllä. Joo. Kun tätä varten, tätä iltaa kautta scrolli-artikkelia varten pikkusen kelailin vanhoja kirjoituksia, että mitä paskaa on tehty. Niin sitten, että Sony Walkman, Bookman, vuodelta 1992, Sony Bookman. Nice. Elektroninen kirjanlukulaite, joka kirjat toimitettiin yksittäisinä jo CD-levynä tai levykkeinä TMS, fyysisinä yksittäisinä tuotteina. Yhdellä levyllä on yksi kirja. Laite maksoi jotain 600 taalaa ja kirjoja oli jättimenestys varmasti. Joo. Siksi kaikki tuntee sen. Joo. Hyvä nimikin, Bookman. Ikään kuin se olisi jotain tiettyä tuotesarjaa. Niin, kaikkea. Kauheita ne on tehnyt. Kyllä. Oliko siellä mitään? Jotain oikein lempi-inhokkia mielellä? Lempi-inhokkia, joo. Se on varmaan, kun muistista hävii ne huonot muistot, niin se on varmaan niin kuin suppressoitunut jonnekin ne
sellaiset käyttökokemukset, että ei niitä silleen enää niinku muista. Silloin joskus 10 vuotta sitten mä vielä käytin sellaista yhden sellaisen amerikkalaisen yrityksen tekemään PC-käyttöjärjestelmää kuin Windows, niin se oli aika kauheata paskaa. Sellaisia, mitä setittiin. Se oli ja kyllähän se. Mä asensin Windows 3.1 sen takia, kun tuli Assassin Allied General-peli arvosteltavaksi. Silloin oli pakko. Mä olin siihen asti tosi sitkeä, että en asenna Windowsia. Se on paska. Sitten oli pakko. Oli se silti paskaa, mutta hei, siitä sai rahaa, kun sen asensi. Kyllä. Siinä nyt tavallaan oli perustelut. Kyllä. Enpä kyllä muista, mikä lopulta ajoi Windows 95 käyttäjäksi aikana. Ehkä niitä ei kannata liian tarkkaan muistella. Joo, näitä muita 2000-luvun alkuhan oli sitten monella tapaa semmoista kauheata aikaa. Että 90-luvulla tuli nämä virtuaalimaailmat, jotka oli ihan hirveitä skedaa. En tiedä, pyörikö yksikään niistä vielä. En hämmästys, jos joku sinnittelisi jossain. Ja sitten sillä on 1000 tyyppiä, jotka käyttää jotain Windows 3.1, että ne voi käyttää sitä rakasta virtuaalimaailmaansa. Ja sitten näitä nettijuttuja, mitä silloin muita keksittiin. Paitsi että paskoja virtuaalimaailmoita, niin mulla on jäänyt niin selkeästi mieleen se, kun yritettiin tehdä kolmiulotteisia nettisaitteja ja täriseviä hiiriä. Se, että I feel hiiriä. Siellä on somekommentti. Meidän IRC-yleisö on sitä mieltä, että nyt te vaan horisette ja olette hukannut punaisen langan. Te voisitte mieluummin vastata kysymyksiin. Mitäpä mieltä? Onko kysymyksiä? Täällä on kysymyksiä. No. Jukka Kauppinen, sinulta toivotaan, että voisit kertoa Gizmondosta. Lisäksi meiltä kysytään, että oletteko ajatelleet, että ylikansalliset suuryritykset liskomafioinen aktiivisesti manipuloivat teitä, jotta haluaisitte kaiken aina mahdollisimman helpolla ja vähällä säädöllä? Mä oon ainakin ajatellut, että se on ihan totta. I welcome liskomafia. Kyllä, ei mitään ole minulla heitä vastaan. Liskot, noi uudet yliherramme. Tuokaa minulle kaikki valmiin. Mitä se Gizmondo? Voi hyvä luoja. Minä yritin kiertää sen ohitse, että ei tarvitsisi ajatella. Gizmondo, no mitä siitä? Maailman yksi onnistuneimmista kusetuksista, mitä pelimaailmassa on koskaan tehty. Mä oon odotellut, että joku kirjoittaisi kirjan siitä. Ei ole vielä paljon kuulunut. En tiedä, mitä niille äijille enää kuuluu. Ne katos vähän sen pelimaailmasta sen jälkeen, kun se yksi Gizmondo-äijä romutti Ferrarinsa ja sen jälkeen koko se vyyhti paljastui, että miten hienosti ne kusettivat sijoittajien rahat tekemällä konsolin ja teettämällä sille pelejä, mutta kaikki rahat sitten kuitenkin meni jonnekin. Kun setä kääri vähän fyffet sieltä sitten. Kyllä. Hyvä. Mäkin ollut joskus jossain niiden tiedotustilaisuudessa, missä ne on selittänyt ihan innoissaan, mitä on tulossa. No, kerro nyt siitä. Siitä on kauan. Hei, kerro. Tuolla on joku, joka haluaa kuulla. Sulla on omakohtaista kokemusta. No, me oltiin jossain Saksassa tiedotustilaisuudessa ja meille kerrottiin, että tällainen ihmelaite on tulossa, että ei siinä mitään. Ja peruslehdistötilaisuus sinänsä ei tullut. No hei, kyllä sitä Amerikassa myytiin ainakin yhdessä teksasilaisessa ostoskeskuksessa. Siellä oli tyyppi, joka esitteli Gizmondo-konsoleita ja kehui, että tämä on tosi siistiä hommaa. Viimeksi oli ovelta ovelle kauppias, myy jotain paskaa ihmisille ovelta. Tämä on siistiä hommaa, saa olla ostoskeskuksessa myymässä tätä Gizmondoa. Kyllä. Se on se oman kirjansa arvoinen asia. Kyllä minä sen joskus kirjoitin pelaajaan siitä kattavan reportaasi, mutta ei siihen nyt tällä hetkellä ole oikein lisättävää. No se on totta, että me Jorista nämä liskot meitä. Joo, tässä on Champions Leaguean semifinaali alkaa tuossa puolen tunnin päästä. Liskot pakottaa sinne. Liskot pakottaa katsomaan tällaista massamediaviihdettä. Helposti saatavassa muodossa. Helposti saatavassa. Tää tulee onneksi kyllä hetkinen. Ei hitto, se tulee sieltä katsomosta. Pitää asentaa se Silverlight.
Liskot. Joo. Siellä on vielä. Täällä viimeisenä kysymyksenä tietenkin on, että tuleeko tätä lisää? Yleisö tykkää striimistä. Miksi ne Onko tämä ainutkertaista? En mä ymmärrä, mutta ne kuitenkin tykkää ja pyytelee lisää. Saadaanko tätä lisää vai oliko tämä ainoa? Punainen jalka. Ja äijät vaan horissa. Punainen naama ja naamataulu, juu. No hei, yleisölle tiedoksi, tässä on ihan helvetin kuuma. Tuossa on noita 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 saatanan kuumaa lamppua. Kiiltävä iho ei ole erikoistehoste. Yleisö on siis pääasiassa rakastanut tätä, mutta tuleeko tätä lisää ihan oikeastikin? Joo. No ei se varmaan nyt mahdotontakaan olisi, jos tämä ihmiselle on kerran kelvannut, kun tulemme tänne tosi huolellisesti valmistautuneena. Ja kaikki jutut, mitä tässä on keskusteltu, niin on niin kuin suunniteltu etukäteen. On maalailtu viikkokaupalla, mitä me puhutaan, ja kysymykset oli niin kuin kaikkien tiedossa. Tai jotain. Joo. Oliko? Oli. Mutta kyllä me varmaan siis voidaan tehdä lisää. Juu, siis ei nyt varmaan tähän olohuonekuvioon, koska tämä, mitä pari viikkoa tämä nyt kestää, niin ei me keksitä mitään uutta sanottavaa siinä ajassa, mutta jos me saadaan seuraava lehti ulos ja katsotaan sitten. Jos tämä tila täällä on edelleen myöhemminkin olemassa ja sieltä näytetään peukkuja, tekniikakin tykkää ilmeisesti, hyvä, niin mikä ettei. Eihän tässä muuta ole, kun tämä on aika kaukana. Niin, joillekin. Niin. Kyllä. Piti lainata auto, että pääsee tänne ajamaan. Ja lainasin auton vielä sillä ajatuksella, että sillä on hyvä ottaa Jonne kyyti ja viedä se takaisin. Ja sitten se kehtaa olla kuumeessa makaamassa siellä Tampereella. Mutta saatiin paljon teknisempi esitys, kun oli tämmöinen etäosallistuja. Tämä oli helvetin siistiä, kun se puhuu meille tuolle internetin kautta. Sehän toimii aika jännän hyvin kuitenkin. Joo. Jännää. Ei, siis kaikki tekniikka ei ole pahasta. Mutta kun minä en nyt millään muista, mikä oli se Sylvester Stallonen leffa, missä se jäädytetään. Se on poliisia jäädytetään ja herätetään myöhemmin. Demolition Man. Yes. Kyllä. Joo. Ja Demolition Manissa, sitä mä oon tässä ajatellut koko illan, kun ajatellut tätä, kun siellä oli ne näytöt, ihmiset telkkareitten videopuhelimien päässä ja ne pylväät kääntyivät ja sitten siellä tyypit ampuu näytöt rikki. Sitä mä oon ajatellut tässä koko illan. Demolition Man, Demolition Jon. Tästä muuten sellainen idea teille seuraavaan lähetykseen. Uudet virtuaalimaailmat ja pelit. Uudet. Uudet nämä nyt tämänhetkiset, mutta itse mä oon tekemässä esimerkiksi Reset-peliä Theory Interactivelta, niin on näin äänisuunnittelijan kannalta mielenkiintoista tehdä äänimaailmaa tällaiseen hyvin immersiiviseen meininkiin. Milloin tulee Star Trekin holodeckit ja tällaista? Sitä odotellessa. Miten tämä virtuaalimaailma kehittyy? Se on mielenkiintoista. Siinä on tietysti se ongelma, että hologrammit herää henkiä ja tulee ja tappaa kaikki. Joo. Joka jaksossa. Vähän niin kuin South Parkissa. Mutta se on, liskomiehet ovat siellä ne ohjailevat meidät sinne ja tapattavat siihen hologrammiin. Kai tää nyt voi olla jo tässä. Kai tää voisi olla tässä. Selvä juttu. Kiitoksia sinne internettiin. Otetaan joskus uusiksi. Joo. Kiitoksia hei, kun tulitte. Hyvä, että kutsuit. Iso käsi sinne Ninnulle kanssa. Siellä kuvatkaa nyt vielä sitä. Se ei tykkää olla kuvassa, joten kuvatkaa vähän. Se on hoitanut. Ninnu on hoitanut hienosti täällä meidän tätä somesohvaa. Kyllä. Sormet sauhute. Ja myös sinne yleisölle, tekniikalle, kaikille järjestäjille. Että kiitos kun saatiin tulla. Kyllä. Okei. Hei kaikki. Katkaskaa jo.